Kertaako nyt? No paljon paremmin. Toi sattuu niin pei. Mulla kyllä on aikaa ootella, ei mulla mikään kiire. Pidetään Ei kattokaa multa aseita, wuhuu! Jee. Se on linssilude. Sen nimi on... Antanut tälle nimeä. Paksu Pertta. Joo, silmällä on tää tornia tuolla. Ne meni kumminkin sinne niputtaa meitä. No minne? Tonne torniin tuolla. Mäkin olin sillä että painetaanpa tätä hiiren kakkosnäppäintä, että mä voin laittaa tähtäämään. Mä oon pelannut liikaa. Mä olin painamassa toista hiiren näppäintä, että mä saan tähtäimelle. Mä oon pitkästä aikaa taas nettisarjakuvia. Ei hitto, mä löysin eilen hyvää nettisarjakuva. Miten tää tähtee? Ankka. Ankat. Meitä alkoiko nauraa tuolla? Ei, haukka perkele. Onko? On sama. Olipas muuten oli. Taas oli vähän Vittu tämmönen saatana Arabia autiomaa perkele. Tästä pitää niinku... Hei, tuolla oli kuulevinen ääntä. Ammut omia. Jaa. Niin joo, sama. Ja sama kolkatkin. Mä takaa tänne älytesarja vaan. Se ammutaan kaikki. Munkin on. Ja sarja ylöspäin. Elä. Kuitenkin mennyt tuohon koloikaan tossa mun eessä. Tiiä. Kuulkaa perkele! Vittu, mitä se on? Eihän tää jumittaa. Täällä kyllä kestää. No vittu ne lähti kuseen. Eikä. Ne lähti Miikalle pelaa Pleikkari 3. Konsoli. Vähänkö tässä on tehoja? Hei, tuli ääntä. Hiippaili se äsken. Sit mä menin semmosen kepin kanssa. Mitä nää teet vittu? Se voi nurkan. Sit mä... Sitä kepillä. Sitten se tulee se yksi tyyppi, se on niinku haamu. Tulee sitä näin. Mä aluksi sitä vittu tulee haamu. Se, mä en näe sitä näkyvää. Mä olin sellainen se... Hakkaamassa sitä. Se haamu. Mitä sä teet? Ei mitään. Mä menen juomaan viinaa. No niin, Jesse ja Juho. Joo, se juoppa. Joka oli mennyt, vittu, mulla olisi muuten ollut kaikkia siistejä huipputaikoja, mutta kun mun hahmo oli vetänyt niin paljon viinaa, niin se oli menettänyt ne kaikki. Onko 300 ollut 500? Vaikka 300. Mä käyn katsomassa muovisatilan kotisivuilta. Jää. Vata! Hylkee 150. No niin, taas kuve. Mulla on 4 minuuttia videota tässä. Viimeinen... Oho, mulla osoittaa sua päin ja safee pois. Tuo testaa, mä hyppäsin päähän. Okei. Hyppää mun jalan yli. Arttu Siva. Hittotsi. Hyppää pois. Okei, peli alkoo! Peli alkoo! Arttu tiivistä mä juoksesin. Hiljaa! Ei oo tilaa homoa Petterille. Jos se tänne mahtuu. Viru kakkonen panu vittu eikä ammu. Ama! Kuulostaa siltä kun ne tulis jo, että... Ei mistä homo! Juokseeko ne vaan suoraan? Juoksispa suoraan! Joo, ne juoksee suoraan. Oi hitsi. Mä en voi nostaa tätä enää pois, ne ampuu tänne. Olet samassa liemessä, poju. Jumalistet. Ei ne puissa oo. En mä en kattonutkaan puihin. Niin. Vittu se mäkin on. Vittu. Paraa. Vittu. Piipu meni multa. Hinttiä. Sulla on tintit housussa. Kyllä vittu talitintti housussa. Syö sun muna. Saatana. Mikä Miika meni? Eihän sivusta saanut kiertää. No mäpä nyt kuitenkin häviän täältä. Älkää nyt vielä lähtekö minnekään, kun mä just pääsin kuvaamaan teitä. Sami oikeesti nyt ylös nyt. Vittu kutiin paskaa.
jossakin. Kävin tuolla teurastamassa tuo yli. Viimeinen tuo. Ei sarjaa vaan. Olta papittu otettu se Jussi Pelli. Tämä on nyt vähän lievästi sanoen epätasaista. Mitään muu ekaa kertaa. Sitten ne kaikki oli piirtää. On se siellä. Aika hyvä. On tuo. Meni ohi! Ysi B näytti. Eikö niin, Sami? Onko mä mukaan ainoa C-luokkalainen täällä? On vähän houtsikatta ehkä siinä. Mulla oli yhdessä pelissä, kun silloin kun oli vielä talvikelit, oli ihan mutaa täällä, niin meikin piti vielä koulussa. Samoja mutaisia housuja. Tipaas! Niinku pikkasen tuut. Jaa, se taas osuu. Taktiikkapeliä. Tää ninjailu on hauskaa. Taktiikkapeli Massakrella meni. No niin, vittu meni. Otas vaan otettu se Jussi, oli epätasaista. Pikkasen, mulla oli mahtava piilo, saatana. Mikä vittu ähkäy mun tuohon? Tuohon on. Ostuu tuohon hippaseen tuohon jalkaan ja muuten menee huppiin. Oi vittu. Hei, mut tuli nyt sieltä ihan action-filmiä kuvattua tässä äsken. Et ei oo mitään muuta kuin keskustelua tässä viime päivinä kuvattu. Se on oikein.